Liiketunnisteista olisi otettu se T-kirjaan pois. Silloin siitä olisi tullut Okmanni. Tämä oli aluksi Okmanni Oy, halusi nimen Tokmanni itselleen ja siinä oli oikeudenkäynnin taistelukin Stockmannia vastaan. Elämässä pitää olla vähän huumoria ja leikkimielisyyttä. Pieni kepponen aina sillä taustalla. Vuonna 1995 käytiin käräjiä ja hävisivät vielä 10-0. Niin meillä oli Tokmanni, ruotsiksi Tukman, suomeksi hullumies. Ja myy hullu halvalla hinnoilla. Stockmann on yhtä kuin tukkimies. Ja Okman oli sillä konsernin emona vähän niin kuin varmistelemassa, jos Tokman nimi olisi kielletty. Niin kun aina pitää vähän säästää kaikessa, niin